asiapuolen numero löytyy OL-menettisen takasivulta kunnalla liikkeellä. Ja hieman huolestuttavia savuja tulee kunttuna-autosta. Ja nyt kunttua viedään, pyörähtään. Matkustajan rahallisi on se pahin paikka. Pystyy paikkaamaan nelospaikalla tässä vaiheessa. Nyt menottaa nelossijan on vitosena. Ja nyt ollaankin sitten Pekka Poo-tilanteessa ainakin vaasalaisittain ajateltuna. Pystyykö vetäseen välistä? Pystyy. Ja näin on sitten nelospaikka myöskin hallussaan, kun kärjessä laskettelee Mäkelä. Kakkospaikalla Saarela, kolmantena Mattila. Nelospaikalla näin ikään Kuttu, vitospaikalla Laine. Laineen takana kutospaikalla Eeva. Ja tässä vaiheessa viimeisenä on Lampinen. Mäkelä kärjessä Kujaava kuljettaja edustaa siis Hämeenkyrön urheiluautoilijoita. Kaikenlainen komenteluauto tallena on harrastuksella. Tyypillinen nainen siis kyseessä. Yhteistyökumppanit oma rakas Vivian, Vanessa, Jesse, Melissa, PK, Liia, Hämeenkyrön kaivupalvelu. Mikko, Paki, Janin porukka, kiitos muillekin huolossa auttaville. Menestyksenä 3 ihanaa vekaraa, terveisiä vielä kaikille tuttuille. Ikäsuvilla on siis 27 vuotta ja Hämeenkyrössä asustellaan. 148 Mäkelä, 131 Saarela, 119 Mattila ja 114 Laine väli eri.